ilmoituksesta on nyt virallisesti tehty. Kiitos nauhanleikkaajille! Teitä palvelee siis 180 liikettä ja tarjolla on ihan hirmuinen määrä erilaisia avajaistarjouksia. Muistakaa tutustua niihin. Parkkipaikkoja tuolla alhaalla on 3000 ja ne kaikki ovat tänään ilmaisia. Eli ei muuta kuin soitto koko suvulle, että nyt kannattaa tulla shoppailemaan. Ja 1000 ensimmäistä teistä, jotka saapuivat tänään Isoon Omenaan, niin sai sellaisen mustan kassin. Kenellä se kassi, näyttäkää? Okei. Hei, nyt se kassi kannattaa tutkia todella tarkkaan. Kaikissa siellä on smoothie sisällä, jos alkaa heikottaa, mutta sen lisäksi sinne on piilotettu 100 € lahjakortteja tänne Isoon Omenaan. Eli katsokaa, että onko teidän kassissa 100 € lahjakortti. Ja jos ei ole, niin ei haittaa. Jokaisessa kassissa on arvontanumero ja ihan kohta tällä lavalla suoritetaan arvonta, jossa palkintona on 500 € lahjakortti Isoon Omenaan. Eli kaikki, kenellä on ne kassit, niin kannattaa pysyä tässä lavan läheisyydessä. Mutta hei, eiköhän päästetä irti päivän ensimmäiset esiintyjät. Lavan valtaa nyt joukko